matkustaessa olisi ihan mukava, että olisi passi voimassa oleva. Mulla ei semmoista ole. Pitäisi nyt laittaa sitten sitä passihakemusta vetämään. Mutta siihen hän tarvii sen passikuvan. Otanpas sellaisen nyt sitten itse. Passikuvan ottamisessahan on tarkat säännöt, että miten se otetaan. Ja pitää olla neutraali ilme. Neutraaleja ilmeitä, mitkä vois mennä läpi, niin mun mielestä olisi esimerkiksi tää on niinku perus tämmönen joku tosi myrtsi näin. Tai sit voisi olla joku semmonen, että olisi niinku jotenkin vähän kauhistunut. Tähän semmonen flirttaileva jotenkin. Tai sit semmonen pikkasen iloinen. Todennäköisesti menisi läpi. Ja siis, jos näistä saa valita näistä ilmeistä, totta kai mä otan sellaisen, joka on pikkasen iloinen, joka kuitenkin on siinä niinku poliisin mielestä siinä neutraalilla rajoissa. Kun se kuitenkin katsoo sitä omaa passia, niin on kivempi, että sieltä katsoo sitten semmonen iloinen naama. Koitan nyt pyrkiä semmoiseen iloiseen naamaan. Laitan vielä taustalle soimaan Vesa-Matti Loirin Nauravan kulkurin, niin kun se auttaa mua ehkä sitten vähän siinä sen ilmeen hakemisessa. Ja nyt kun mä otan tämän passikuvan itse, mä päätin, että mä oon siinä kuvassa alasti. Oikeesti jos haluaa, että se on niinku neutraali se kuva, eikö se ole hyvä, että on niinku sitten kans neutraali asuste? Eli ei vaatteita ollenkaan, se on niinku kaikista neutraalein. Joten otanpa sitten tästä näitä ylimääräisiä vaatteita pois, eli kaikki vaatteet. No niin. Sitten musiikki soimaan tuosta. Katsotaas. Mä luulen, että tässä on ihan tarpeeksi. Seuraavaksi pitää sitten vaan lähettää sille poliisille tää alaston kuva ja pikkasen muokata ehkä etukäteen pikkasen rajata silleen, että se on tosi tarkka, että se on justiin oikein kokonen ja silleen niin poispäin. Mut mä nyt varmaan puin päälleni ja heippa sitten tältä erää. Sain sen kuvan muokattua ja lähetin sen sinne poliisille. Ja se meni kerralla läpi. Ja sit mä sain tän passin. Ja nyt mulla on tässä passissa se alaston kuva, jossa mä pikkusen hymyilen. Voisi olla silleen pikkasen vielä iloisempikin tuossa kuvassa. Musta tuntuu, että sille ehkä ensi kerralla kun mä otan kuvan, niin mä voisin koittaa ensin semmoista, jossa mä hymyilen pikkasen enemmän. Ja tuli halvaksi, säästin siinä sen joku 15 € ehkä, kun en käynyt valokuvaamossa. Hyvä mieli jäi tästä projektista. Ja tätä videota saa tykätä tai sitten siitä saa niin kuin ei tykätä tai sitten voi laittaa kommenttia tai voi alkaa vaikka tilaamaan tätä kanavaa. Mutta seuraavaan videoon asti sitten taas sanon, että hei hei!